Hei ja tervetuloa jatkamaan tätä matkaa tavoitteena elämä. Tänään meillä on päivä 28. Aiheena se vie aikaa. Tässä taustalla näet Rovaniemen rautatiesillan ja tuolla vielä kauempana Jätkänkynttilä-sillan, mikä on uudempi silta, mutta täällä Rovaniemellä sodan jälkeen kaikki sillat oli räjäytetty ja kaikki rakennukset lähes oli tuhottu. Tänne jäi vain semmoinen 10 rakennusta koko kaupunkiin. Kun ihmiset palasivat tänne koteihinsa, niin heidän piti luoda kaikki uudestaan. Ja he alkoivat tuon rakennustyön, vaikka he tiesivät, että helpolla se ei synny, mutta ei ehkä ollut montaa muutakaan mahdollisuutta. Mutta he luottivat siihen, että vaikka se työ vie aikaa, niin valmistakin tulee. Samalla lailla meillä elämässä meidän kasvu vie aikaa. Ehkä tämä aika on aika hektinen, missä me nyt eletään ja ollaan ehkä totuttu siihen, että nopeasti minulle heti kaikki. Ja ei olla totuttu odottamaan ja antamaan aikaa sille kasvulle. Mutta kuitenkin meidän tulisi olla kärsivällisiä siinä, että itseämme kohtaan ja muitakin kohtaan siinä, että kaikki ei tapahdu hetkessä niin kuin tämä meidän hengellinenkään kasvu. Annettaisi aikaa itsellemme siihen, että Jumala saisi aikaa muovata meitä. Ja on kyllä olemassa asioita, mitkä estää ja hidastaakin sitä meidän kasvua. Koska se kasvu on aina muutos. Me muututaan jollain tavalla siinä ja muutos voi meitä pelottaa. Koska se on vähän tuntematon, mitä meistä sitten tulee, kun me kasvetaan. Kun me ei ollakaan enää ihan samanlaisia. Ja se voi pelottaa meitä. Ja toisaalta me saatetaan myös pelätä sitä, että tietääköhän Jumala, mitä hän on minulle tekemässä. Ja ehkä pelätä sitä Jumalan hyvää tarkoitusta minun kohdallani. Itsellekin on ollut vaikea välillä luottaa siihen, että Jumala haluaa minulle hyvää, vaikka oikeasti hän lupaa niin Raamatussa. Ja myöskin meitä saattaa estää meidän kasvussa semmoiset totutut tavat, joista meidän on vaikea luopua. Jos me ollaan totuttu tekemään joku asia aina samalla tavalla, niin kuin meidän pitäisikin oppia jotain uutta ja tehdä ja oivaltaa eri tavalla, niin sekin voi meitä hidastaa sitä meidän kasvua. Tänään voit kysyä itseltäsi, että missä sinä tarvitset tänään kärsivällisyyttä? Mitä sinun olisi tänään tärkeää oppia? Tästä jatkamme huomenna.